Olet vain yksi tiili seinässä! Ota tästä! Kohtalosi on kiveen kaiverrettu! Et ole ainut puustattu botti näillä nurkilla! Senkin pölkkypää! Megamies! Valmistaudu kuolemaan! Hajautit elektronini! Kuinka voisin kieltäytyä? Virta päälle! Korkea jännite! Sähkökatkos! Aika aloittaa laskenta! Vastusta tai pamahdat! Räjähdys on taidetta! Ilmapommitus! Tää on dynamiittia! Iso jysäys! Tervetuloa kemian voimalaani! On kokeen aika! Sulatan sinut viimeistä pulttia myöten! Korrosio! Sihisevää nopeutta! Happaa! Haluatko tanssia? Kylmästi vaan! Luistelet paksulla jäällä! Eleganssi! Kitkerä! Sydämetön! Kaunis! Jää! Jäätä! Yllä! Alla! Kaikkialla! Viimeinen tanssi! Ehkä sinusta olisi vastustaa! Soihtu jutsu! Liekki nykki! Tuta! Liekki nykin mahti! Hiä! Hai hai hai! Puolustaudu! Lisää harjoitusta! Maksimaalinen isku! Lyödään! Nuitaan! Morskataan! Piikitys! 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 Muodon muutos käynnistyy! Yhdessä toverit! Liian piikikäs! Voi pojat, leikkikaveri! Pamppumies! Et varmaan pysty pomppimaan näin! Nyt pompitaan! Superpomppu! Leikkiaika on ohi!